Mulla on tapana sanoa, että tämä on opettajan raskaan hetki päättää hyvä keskustelu. Oppimista tapahtuu yleensä parhaiten keskustelen ja mukava kuulla Vilenä keskustelua. Mä vastaan nyt sekä kysymyksiin. Kerron myös lisää tästä edunvalvontavaltuutuksen sisällöstä, mutta tässä lyhyesti kun kävelin ja kierrisin, tuli monta hyvää kommenttia, niin kuulen mielelläni, oliko muilla kysymyksiä, mihin haluaisit tästä edellä esitetystä lisätietoa. No, otetaan kysymykset tähän mikrofoniin suoraan sitten, niin kuulevat tuolla. Nostakaa kättä, niin mä jaan tämän mikrofonin. Miksi kiinteistöjen myynti on tässä niin kuin eriytetty kokonaan edunvalvontavaltuutuksessa? Kiinteistöjen myynnin erittäminen johtuu suoraan Suomen laista. Kiinteistöjä koskee oma laki, ja tässä omassa laissa, joka on nimeltään maankaari, niin kiinteistöjen myynnille on tämmöisiä erityisiä määrämuotoja. Kiinteistöjen myynnistä on siis kirjastava oma kappale edunvalvontavaltakirjaan, jotta se myynti olisi pätevä. Eli ihan meidän sääntelyyn liittyen niin joudutaan tämä ylimääräinen tekstikappale sinne lisää. Tässä tämä asia, että meillä on lapsia kolme. Laitetaanko tämmöinen edunvalvontavaltuutus kaikille? Edunvalvontavaltuutuksessa saadaan itse päättää. Mun mielestä tämä kuvaa hyvin, että siinä on laatia oikealla ja aika päättäväisesti näyttää sormella, mitä sinne edunvalvontavaltakirjaan kirjataan. Siellä päätetään, kuka ja ketkä toimivat omina asioiden hoitajinaan. Mä suosittelen aina nimeämään useampia henkilöitä varalle. Jos on useita lapsia, niin yksi vaihtoehto on, että annetaan yhdelle lapselle kerrallaan kaikki valtuudet. Yksi lapsi toimii ensisijaisena asioidenhoitajana käytännön syistä, jotta hän voi yksin hoitaa ne asiat. Jos sinne nimetään kolme lasta rinnakkaisin valtuuksin, eli kolme toimii valtuutettuna, niin se tarkoittaa, että kolme toimii valtuutettuna vaan yhdessä. Eli heidän pitää olla aina paikassa, samaan aikaan paikalla pankissa tai postissa tai apteekissa. Eikä se ole aika harvassa perheessä se on järkevää. Eli mä suosittelen nimeämään ensisijaisia valtuutettuja ja varahenkilöitä. Toissijainen valtuutettu ja varavaltuutettu on ne lain termit, mitä käytetään. Eli mä suosittelisin tämmöisessä tilanteessa nimeämään lapset ensisijaiseksi valtuutetuksi, toinen lapsi toissijaiseksi ja varavaltuutetuksi, ja toinen lapsi toiseksi toissijaiseksi valtuutetuksi ja toiseksi varavaltuutetuksi. Jotta sitten nämä varahenkilöt, eli muut lapset, voisivat hoitaa sekä tilapäisissä että pysyvissä esteellisyystilanteissa. Toinen tapa on tehdä niin, että